Oikein hyvää päivää. Tota, tänään voitaisiin hiukan keskustella tämmöisestä sijoittamisesta ja otetaan ihan sellainen pieni pintaraapaisu siihen, mistä mä olen aloittanut se sijoittamisen. Ja sitten tässä on, tähän liittyy yksi aika kiva juttu ja se tulee selviä tämän videon aikana sitten, että siinä kävi semmoinen aika kiva onnistuminen jossain kohtaa sitten. Mut joo, otetaan tosta hörppä kahvia vielä. Ja sit lähdetään. Eli tosiaan, mä olen joskus vuonna 2016 suurin piirtein aloittanut sijoittamisen ja aloitin silloin tosissaan joillakin satasin, mitä sai palkkatuloista jäämään sivuun. Ja ensin siihen sitten taisi tulla yhtä kahta, ehkä muistaakseni jopa kolmekin rahastoa taisi siihen aikaan olla, silloin 2016 kun se lähti siitä, niin 50 satasta vähän joka kolme eri rahastoa tasaisin väliajoin. Ja no sitten mä rupesin hakemaan lisää netistä tavallaan tietoa, että miten tätä sijoittamista voisi laajentaa, mennä pidemmään sen kanssa. Ja sitten alkoi tulee ihan oikein osakkeet kysymykseen. Ja osakehan on semmoinen, että ostetaan osa jostain yrityksestä, eli osakkeita. Ja osakkeilla on sitten aina joku eri, tai osakkeilla on oma kappalehintas. Et esimerkiksi joku X-osake voi maksaa vaikka 20 kappale esimerkiksi. Ja se mihin se hinta sitten yleensä perustuu, niin se on osa tulee siitä, että kysynnän ja tarjonnan mukaan, mutta sitten myöskin totta kai siihen hintaan vaikuttaa sitten se yhtiön arvostus ja miten sillä menee ja tulee menemään ja näin poispäin. Eli tämmöisiä. No sitten kun nämä osakkeet alkoi tulla tähän mun salkkuun mukaan, niin silloin mä lähdin ihan näistä periaatteessa Suomi-osakkeista, eli mitä täällä Suomessa nyt sitten onkaan näitä eri pörssiyhtiöitä, mutta mulle tuli silloin siihen alkuun niin esimerkiksi oli Tokmanni, Nordea, Neste. Millähän muulla mä lähdin silloin alkuun? No joo, lähdin alkuun esimerkiksi täällä kolmella. Ja sitten siitä joitakin vuosia eteenpäin sitten tuli esimerkiksi jotain Puuiloa, Harviaa. Näitä tämmöisiä perusosakkeita. No joo, siinä sitten meni useampi vuosi mentiin eteenpäin ja sitten se jotenkin nämä Suomi-osakkeet kävi mulle kovin tylsäksi, että eihän niissä ole kauhean iso se tavallaan se päiväliikehdintä. Et tietysti varmaan vuosissa mitattuna sitten jo onkin, mutta joo, se tosiaan kävi tylsäksi sit jossain kohtaa ja otetaan kahvi. Ne kävi tylsäksi. Ja sitten mä ajattelin, että mitä nyt tässä ruvetaan keksimään. Ja sitten rupesin laajentaa tätä katsomusta näihin osakkeisiin ja meni vähän yli rajojen. Sitten tuli etenkin tonne jenkkipörssiin eli Yhdysvaltoihin päin tuli sijoitettu sitten. Et sieltä rupesi sitten löytyä esimerkiksi Nvidia, on todella kova ja varmasti vielä tämä jatkuukin. Sitten oli esimerkiksi Caterpillari. Jokainen tietää nämä Caterpillarin kaivinkoneet, maanrakennuskoneet, mitä kaikki siihen nyt kuuluu. Kyllä te tiedätte, mitä siihen on. No joo, lähdettiin näin sitten liikenteeseen ja sitten taas mentiin ja ne rupesi sitten nousemaan siitä aika kivastikin. Ja sitten mä ajattelin, että hitto hei, että kyllä tämä alkaa toimia, että tuottaa tulosta. No joo, vuodet vieri eteenpäin ja sitten se oli varmaan joo, se oli jotain loppuvuotta 2021, kun tuli uutinen, että tämmöinen Kempower Oy järjestää osakeanni. Ja Kempowerhan on semmoinen, valmistaa latauslaitteja ja niiden järjestelmiä sähköautoille. Eli jokainen on varmaan nähnyt, kun tuolla huoltsikoillakin esimerkiksi sähköautoilla ladataan, niin niiden latausjärjestelmiä. Ja sitten taas Kempowerhan on tämän Kemppi Oy, eli hitsauskonetuotteiden näiden valmistaja. Ja
sit mä taas tunnen ne koneet ja oon niinku hitsannutkin joskus ja pidän niinku sitä tuotetta, että se on niinku oikeesti huipputuote ja todella siisti. Siis siinä on niinku mun mielestä on niinku kaikki kohdillas ja kyllä mä niinku sitä pidän parhaana hitsauskoneena, mitä on ikinä, tai hitsauskoneen merkkinä valmistajana, mitä sitten on ikinä tässä maailmalla tullutkaan oltu. No joo, sit kun tän historian tiesi ja sitten tää Kempover ilmoittautui, että hei niinku, että he aikoo mennä nyt pörssiin ja järjestää osakeannin. Ja mä olin niinku heti sitten, ja mulla tuli sellainen niinku intuitio tähän pääsisään, että tästä voi niinku tulla kova juttu. No joo, osakeanti tuli ja se on niinku, osakeanti on niinku ennen kuin se listautuu pörssiin, eli julkinen kaupankäynti alkaa, niin osakeanti on semmoinen, mihin sä voit ilmoittautua sitten jollain X määrää rahalla. Ja sitten siinä on kerrottu se osakkeen hinta, että sä voit niinku siinä rahalla ostaa. No joo, mä ilmoittautuisin sinne, mutta mä en pistänyt kovin monta tonnia silloin siihen. Ja no eihän se osakehan niinku ylimerkitti, eli siinä oli niin paljon osallistujia siihen osakeantiin, että se meni niinku ylitte ja aika raakastikin. No joo, mä sit sain, sehän niinku sitten jos se ylimerkitään, niin sitten niinku jollain prosenttiosuudella X määrää jokainen saa. Se perustuu siihen, että paljon sä oot sinne laittanut silloin, tai ollut valmis ostamaan sillä rahalla. Joo, no se oli, katsotaan tosta. Listautuminen. Eli niinku, tavallaan se osakeannin se merkintä alkoi niinku 2.12.2021. Eli ihan joulukuun alussa ja mä en muista kauan siitä, ehkä siitä meni sellainen viikko 2, niin sitten alkoi tää julkinen kaupankäynti. No joo, siinähän sitten katsotaan tuosta Kempoverin osakekurssi. No joo, siinä sitten niinku joulukuun alussa, kun se kaupankäynti alkoi, sanotaan vaikka joulukuun puolesta välistä, niin siinä tapahtui sitten pieni semmoinen nousu ja aika moni sitten myi siihen nousun huumaan nähden sitten niinku jo saman tien, että otti semmoiset niin sanotut pienet pikavoitot siitä ja no mä en sit niinku myynyt niitä ollenkaan ja sit siinä tuli se pieni notkahdus. Mä oot joo, et ei mulla ollut kuin se ehkä 1-2 tonnia rahaa, vaan ei se nyt, että katsotaan nyt, että mihin tää tästä lähtee ja sitten tulee joulut ja uudet vuodet, vuosi kerkee vaihtuu ja sitten tulee sellainen pieni nousu taas, mennään tonne 10 päälle. 10 päälle 90 € siinä tammi-helmikuun aikana ja mä en tiedä sit, kun jotenkin mulla sit edelleen se intuitio vaan vahvistui, että tää voi olla oikeesti niinku kova juttu ja mä oon sit niinku niinku todellakin valmis ottaa niinku riskiä sit aina tietyissä tilanteissa ja joo, no sit kun on niinku valmis ottaa riskiä, niin mulla oli ne aikaisemmat osakkeet ja rahastot siellä ja ne oli ihan ok mennyt ja no, nyt kun sit oli semmoinen tunne, että jotain tästä voi tapahtua ja se oli varmaan just niinku helmikuun alkuun, niin mä tein semmoisen ratkaisun sitten, että mä myin ne kaikki muut, paitsi se Kempoverin muutamat osakkeet, mitä mulla oli. Sieltä lähti niinku Nvidiat, Caterpillarit, Nordeat, Nesteet, Tokmannit, kaikki lähti pois. Ja mä sain muistaakseni siitä varmaan sit joku semmoisen noin 25-30 000 €. Ja sit kun mä olin ne rahat saanut siitä, niin se on varmaan niinku, mä jaoin sen, sanotaan että sitä rahaa oli vaikka 25 000, niin mä jaoin sen niinku 5 000 € ostoeri ja huhtikuun aikana mä ostin pelkästään Kempoveria, ihan jatkuvasti sitä Kempoveria vaan. Ja jatkoin sitten sitä ostamista niin kauan, että se noin 25 tonaa oli sit niinku käytetty, että sitten ei niinku oikeesti ollut enää rahaa millä ostaa. No sit kun tästä lähdetään niinku menemään eteenpäin, niin täältä nähdään, että kesäkuussa mennään jossain 13 €. Ja sitten on heinäkuuta sama 12-13 €, vähän vaihdellen siitä. Mutta sitten sen jälkeen niin tuossa elokuussa niin sieltä ollaan niinku pompattu tommoseen
vähän vajaa 18 euroa. Ja se, että sit, miksi tämä varmaan niin kuin lähti tälleen tai tästä niin kuin pikkuhiljaa nousee, niin ensinnäkin Kempoveriltahan tuli tohon aikaan niin kuin tuli jatkuvasti jotain positiivista uutista, että tämmöinen uusi latauslaite on nyt saatu niin kuin tuotantolinjalle ja sitä myydään tonne, sinne. Ihan joka paikkaan. Ne puski niin kuin tämmöistä positiivista uutista koko aika niin kuin ulospäin ja sitten se, mikä oli hauska huomata myöskin siinä, kun sit tulee näitä osavuosikatsauksia aina välillä, sit ne, niinku, niistä näkee sitten, niinku, ne kertoo niinku, noin yhtiön niinku, numerot ja siellä oli sit, niinku, siellä pystyi niinku, sit huomaamaan semmoisen, että niitä tuotteita oli myyty niinku, ihan älyttömästi niinku, jo niinku, tavallaan, että oli niinku tilattu, mutta ei ollut toimitettu. Eli siellä oli niinku useita kymmeniä miljoonia oli niinku tilauskertymää. Ja tästä kun mennään sitten, niin tuossa kerkee niinku vuosikin jo vaihtuu taas. Eli nyt ollaan niinku 22 vuoden lopussa ja siinä hinta on noin 22 euroa. Siinä pyörii. Sitten vuosi vaihtuu. Heti tammikuun alussa vähän reipas 23 euroa kappale. Ja sitten niinku edelleen taas jatkuu tää nousu niinku koko aika pikkuhiljaa ylöspäin. Ja niinku koko tämän niinku nousumatkan, niin tässähän niinku sitä positiivista uutista vaan tuli niin paljon ja sitten niinku liikevaihto kasvoi koko aika. Ja jossain kohtaa sitten niinku pikkasen ruvettiin jo tekemään sitä niinku tulostakin, että rupesi niinku jäämään rahaa tästä hommasta. Ja tästä sitten kun mennään 2/3 eteenpäin, niin tuossa niinku esimerkiksi huhtikuun lopussa ollaan 33 eurossa jo. Ja mulla oli nämä kaikki osakkeet vielä niinku edelleenkin tässä kohtaa. Ja tosta kun ihan niinku raakasti vasemman käden matikalla vetää, niin se on niinku tässä kohtaa jo melkein niinku triplannut itsensä. No joo. Sitten vaan niinku mennään taas eteenpäin, ihan pieni pikku notkahdus, tullaan tuohon 3,1 jossain kohtaa. Ja sitten tulee tuossa niinku heinäkuu, reipas 34 euroa. Ja heinäkuun loppu, niin ollaan niinku, no joo, heinäkuu toi on niinku elokuun alkuun, niin 43 euroa esimerkiksi ollut tuossa sitten. No sit, niin ihan elokuun loppupuolella, niin mulla on aina ollut yksi sellainen juttu, minkä mä oon niinku elämässäni halunnut omistaa. Ja mä voin kertoa sen sit vaikka niinku seuraavassa jaksossa teille. Tehdä pienen esittely siitä, mikä tää sit oli. Niin ollaan tässä elokuun lopussa ja kaikki rahathan näissä Kempovereissä kiinni. Niin millä mä se ostan? No joo. Suurin piirtein varmaan tuossa, mä en nyt ihan tarkkaan muista, että mihin hintaan mä sit osaan, mutta se oli niinku päältä, se on varmaan 43-44 euroa, niin siinä kohtaa mä myin sit just sen verta, että mä sain ostettua tämän asian, minkä mä oon aina halunnut. No sit varmaan ymmärrätte, kun hinta on niinku osakkeelta noussut näin paljon, niin eihän niinku loppupeleissä tarvinnut ihan hirveästi sillain niinku myydä, että sä sait sen määrän rahaa sitten siihen hankintaan. No joo, se asia tuli mulle, mä hankin sen ja sitten edelleen nämä loput osakkeet, mitkä mulla tässä oli, niin mä pidin ne edelleen ja mennään taas niin loppuvuotta kohden. Ja sitten täältä on otettu tämmösiä esimerkiksi tossa niin lokakuu puoliväli 52 euroa kappale. Aika kova, todella kova. No sitten, vähän sen jälkeen, niin tuli mun muistaakseni 1-2 niinku tämmöistä negatiivista uutista. Ei ehkä niinku päästy niihin tavallaan myyntitavoitteisiin, mitkä oli asetettu. Ja no tietysti sit sijoittajat yleensä reagoi tommoseen uutiseen niin vähän niinku negatiivisesti, että siellä sit rupeaa olemaan niinku myyntilainalla enempi porukkaa kuin taas ostolainalla. Niin sit osake niinku alkoi
niinku tippumaan. Ja tästä nähdään sitten, niin tuossa on niinku, jo niinku lokakuun lopussa niin on tommonen 27 euroa enää. Eli se on varmaan suurin piirtein noin puolet romahti. No mä kerkesin tuossa niinku välissä sitten. Mä sain varmaan loput osakkeet myytyä. Se on muistaakseni joku 4 euron kohdalla myytyy sitten ne kaikki loput pois ja tavallaan niinku putsasin kädet pois tästä Kempoverin hommasta siinä kohtaa, kun joku semmoinen tunne taas oli, että tässä nyt alkaa semmoinen pienimuotoinen pulkkamäki ja niinhän se sitten tulikin, että sillai oisin tietysti hiukan siinä tuli nyt, jos ajattelee tolleen, että jos siellä ollaan kuitenkin oltu tuollaisessa 52 eurossa, sitten mä sain kuitenkin jossain 4 myytyä ne loput pois ja sitten kyllä siinä niinku hiukan sillai tuli ehkä tavallaan menetetty. Mä en tiedä miten se nyt tulkitte. Ehkä en ollut vaan tarpeeksi ajoissa sit niinku myymässä niitä. No mutta siinä ei ollut kovin monta päivää aikaa ja sit piti aika nopea ratkaisu tehdä. Ja sitten tämmöisistä rahoista kun taas puhutaan, niin ehkä ne liikkeet ei ole ihan niin nopea, vaikka pitäisi olla. No joo, mähän myyn ne kaikki pois sit. No sit mikä tässä onkin se juttu nyt sit, että miksi tässä kerrotaan, niin oikein niinku numeroihin, että miten tässä sit loppupeleissä niinku kävi. Niin tossa kun otetaan niinku, siellä on näköjään ollut semmonen, vuonna 2022 on ollut semmonen pikku myynti, todella pieni myynti, mutta sit niinku kaikki muut on myyty silloin 2-3 vuoden aikaa. Ja tästä kun mä nyt vedin nämä numerot niinku auki ja tässä lähdetään nyt siitä, että paljonko mä laitoin silloin ihan aluksi kaiken kaikkiaan sitä omaa rahaa. Ja täällä on tämmönen summa kuin 23 861 euroa. Eli karvan vajaa 24 tonttua. Joo, ok. No sit kun vuoden 23 lopussa oli kaikki myyty, niin rahaa on yhteensä tullut siihen mennessä 73 054 euroa. Joitain senttejä päällä, mutta whatever, ei mitään merkitystä niillä. No, sitten paljonko tästä on oikeasti se voitto-osuus ollut, niin 49 192 euroa. Mitä oot ite mieltä? Tämähän on siis 50 000 euroa, karvan vajaa 50 000 euroa. Se on niinku uuden henkilöauton verran, vaikka esimerkiksi tuolla rinnastettuna. No joo. Paljonko tässä nyt niinku aikaa kulus, niin aika tarkkaan 2 vuotta meni tässä matkassa. No 49 192 euroa, niin se on niinku todella paljon rahaa. Ja sit jos sen ajattelee vielä näin, että hei, että kuitenkin tässä on niinku, ihan niinku tavallinen palkkatyö sit vielä tämän ohella. Et jos ottaa vielä sen huomioon siihen lisäksi, niin onhan tässä niinku aika kovat tavallaan niinku vuosiansiot sit loppupeleissä ollut. Tai no niin, mitä oot ite mieltä? Mut joo, mun mielestä aika kova onnistuminen. Ja sit kuitenkin sillai niinku tavallaan niinku tällä intuitio oli se pieni intuitio siihen, että tästä voi tulla kova juttu ja kova ottaa riskiä ja kyllä tässä varmaan oli aika paljon tuuriikin mukaan, en voi sitä kiistää. Joo, no sit, niin, kertokaa mitä ootte mieltä, mä haluaisin sen tietää ja sit niinku, mitenhän me nyt sit, haluaisitte niinku, kun tää ei ole kuitenkaan niinku ainut tämmönen onnistuminen tavallaan mun sijoittamisen aikaa, että sieltä löytyy kyllä useampi ihan hyvä story minkä vois kertoa. Toki ei voi kyllä kiistää sitä, että on siellä sit niinku tavallaan näitä vihkoonkin menneitä, mutta onneksi kuitenkaan ne on aika marginaalisia menetyksiä, mitä sieltä on tullut. Et kyllä mä niinku sanoin, että tässä ollaan voitolla aika reilustikin. Mutta kertokaa, että niinku, haluaisitte kuulla
voitoista, tappioista, haluaisitko kuulla ylipäätään, niin kuin, että mitä niin kuin sijoittamiseen kuuluu ja miten tämä homma niin kuin tässä toimii. Ja sitten tosiaan voisin myöskin sit kertoa sen, että silloin elokuussa kun otettiin siitä vähän rahaa, niin mitä siellä niin kuin tuli ostettua. Et se on aika... Ei semmoista ihan jokaisella ole. Mut joo, mä ehkä luulen, että tää video voisi olla niinku tässä kohtaa tässä. Ja olisi tosi jees, jos painaisit kommenttiin, että tosiaan, että mitä haluat kuulla. Ja jos vaikka tykkäisit videosta ja laita vaikka kanavakin tilaukseen. Mut joo, jatketaan seuraavaan kertaan. Kiitos!